that you do what I say when I say it. We clear? En tiedä sitten, jos aikaisemmin mä vaan, kun mä yhdessä katsoin, että okei, Tess on tossa, mutta ehkä se olikin se vihollinen. Ehkä Tess olikin muualla, en tiedä. Okei, mitenkäs me, mihin mä haluan heittää tän? Toho? Joo, sä taisit kuulla aika selvästi sen, että joku pullo meni rikki. Ja joku juos karkuu siellä. Oh shit, nyt sieltä tulee kaveri. Fuck. Okei, hyvä. Voinko mä? Koska nyt pelataan selviytyjällä, niin mä en yhtään tiedä, onko näiden reaktiokyky niin nopea, että mä en voi juosta kulman takaa ja napata niistä kiinni. Koska se oli Last of Us 2 juttu. Jos sä pelasit sillä niin yhdellä niistä vaikeimmista vaikeustasoista, niin jos ne ehti nähdä sut ees vilaukselta, sä et voinut napata niistä enää kiinni. Hyvä! Just noin! Yeah, bitch! Okei, mun mielestä täällä oli kolmas äijä jossain. Me nähtiin, kun se juosi aikaisemmin pois. Tai sitten ei. Kukaan ei kiroile meille, kukaan ei huuda, kukaan ei manaa. Nähtävästi tällä jätkällä ei ollut edes ammuksia tuossa asessa. Se olisi ollut melkein vaaraton, ellei se olisi heittänyt meitä nenää sillä pistoolilla, rikkoen meidän nenän. Mikä olisi kyllä tehnyt meistä vaan ihan vitusti paljon vihaisempia, jos me ei oltaisi kuoltu siihen. Tämä on tosi kuumottavaa pelata ilman tätä kuuntelutilaa, ja se on se, mitä mä oikeastaan siis suosittelenkin. Paitsi jos te nyt pelatte, jos te pelatte näitä pelejä ihan ekaa kertaa, ja teillä ei ole siis, niin kuin, oh shit. Niin kuin ehkä sitä voi aluksi käyttää, että you know, oppii vähän, miten viholliset liikkuu tai tälleen, mutta loppujen lopuksi parempi tapa pelata näitä pelejä on ilman sitä kuuntelutilaa, koska viholliset voi yllättää sut silloin, ne voi kiertää selustaa. Last of Us 2, kun me pelattiin, niin Mä en muista, missä osassa se lopulta poistettiin käytöstä, mutta sitä jotkut ihan kommenteissakin ehotti, että hei, nämä taistelukohtaukset menee kaikki samalla tavalla, kun sä vaan kuuntelet, missä ne menee, hiivit selkää, kuristat ne, tai viilet kurku auki, ja that's it. Niistä tuli paljon semmosia arvaamattomimpia, dynaamisempia tappeluita heti, kun sä et voi, you know, wallhackkää ja katsoa, mistä ne menee, siis obviously. Yksi tyyppi näkyy tuolla, kaukana. Lateksihanskoja. Mä voitais käyttää näitä vaikka kuristamiseen tai tukehuttamiseen. Jos niillä on vaikka kumiallergia. Tosin eikö yleensä tuommoisissa hanskoissa ole varmistettu, että ne ei ole allergisoivia? Nämä on näitä tärkeitä kysymyksiä, mitä silloin tällöin tulee mieleen. Okei, tuolla oikealla takana on yksi. Se on kaukana. Sinä. Nyt, Atalana. Joel, et sä vois... Oh, okei. Okay. Joo, hyvä. Se vääntää niskat nurin, jos meidät nähdään sen kuristuksen aikana. No niin, nyt hedu. Oo, oh, kato! Still got it, bitch! Okei, okay, tuolla. Vittu! Miksi mä painan neljötä koko ajan? Ei niin pidä tehdä! Okei, okay, josta! Ai, shit! Okei, okay, tuu vaan lähemmäksi. Hyvä, hampaat vaihto. Yes. Oo, sillä oli täys lipas. We should have brought more people. They just slow us down. Yeah, you're right. Tosi burana ei mua hidasta. Olisiko sulla yhtään heittää, you know, mitään vähän mömmöä tai jotain? Docks are this way. Let's do this. Joo, siellä se satama näyttäisi olevan. Ai hitto, Joelin kestävää lasia. Mitäs meillä täällä? Hei! Oi! Kuin tilauksesta, kiitos. Mulla on vielä niin hitaita ton kanssa. Okei, yksi pullo mukaan, hyvä. Pitää enemmän muistaa nyt käyttää myöskin justiinsa tota, että heitä tiilellä tai pullolla vihollista päähän, jotta saat tehtyä siihen ihan hirveästi damage. Koska me ei voida paeta niin helposti ryömimällä johonkin tai pysyä piilossa ryömimällä, niin pitää ehkä olla välillä vähän aggressiivisempi jopa. Vielä kun opin ton, että en yritä ladata asetta tai muuten vaan painaa neljöitä kaiken, niin ihan turhaa, että mä ampasen ylös ja otan saman tien tulta vastaan, niin sit me ollaan golden.
There's our boy. Roberto! That cocky son of a bitch. Reteä, mikä? Reteä pentele. Ei olisi tarvinnut hypätä sinne vielä. Okei. Okay. Be smart about this. There's a lot of them. Jep, taistellaanko vai hiipiä? Tarviketilanteesi mielessä, kun joo, kyllä. Eli tässä tapauksessa me varmaan melkein aina yritetään hiipiä. Tuolla vasemmalla on yksi jossakin, se on sata varmaa. Pitäisi kyllä saada testattua se, että voiko ne yllättää kulman takaa, jos ne on tulossa kohti. Se on nyt se iso kysymysmerkki tässä puhassa. Rottia! Ja Rastarmin rattaa! Tuo on mun lempi ruotsalainen lause. Yksi niistä harvoista, mitkä mä vielä osaan. Shit! Okei, okay, joo, joo, fuck you. Okei, okay, hyvä. Elikkä nyt, kattokas kun mä näytän. Elikkä ensin me napataan tää äijä syleily, vie tänne kulman taakse. Ja sitten, noin, sano sitten kun värinäkö häviää. Nyt, oh, okei, okay. Aiku niin, eihän se pysty puhumaan. Mm-hmm. Me voidaan mennä tää kyllä myöskin tappamatta kaikkia. Okei, tuolta tulee yksi tyyppi. Se just käänsi päänsä. Katsotaan, jos saadaan houkuteltua se tänne. Me kuitenkin täällä lojuu näitä tiiliä pulloja aika paljon. Minne se meni? Where is this motherfucker? Mitä mä vaihan? Fucking shit. Mä haluun vaan vaihtaa ton. Näin! Okei, entä jos mä teen näin? Mä heitän ton toho, nappaan tän. Öykkäri! Se on mun lempihahmo Sonic 06:sta. Joo. Okei, voinko mä tehdä näin? Että mä houkuttelen sen vielä syvemmälle tänne. Ja nyt me testataan, että voinko mä napata tosta kiinni tässä, kun mä vaan yllätän sen kulman takaa. Moi! En pysty, en, ei, se ei anna napata. Wow, Tess, kiitos! Okei, okay, selvä. Kyllä se jeesa. Fuck you. Törmäsit suoraan mun luotiin. Okei, okay, nyt parempi ehkä irtautua tästä ja koittaa resettaa tää tilanne. Oh, veitsi. Oh, hyvä. Mitä? Mitä helvet? Niin kun tässä ei myöskään ole väistämistä. Mä en yhtään tiedä, voiko ton counteraa jotenkin. Ah shit. No onneksi lataustauot on ihan minimaaliset, koska the power of SSD ja sille. Okei, kokeillaan nyt. Eli me ei voida juosta vihollista kohti ja napata siitä kiinni. Se on nyt testattu. Katsotaan, että opitaanko sitä kuinka nopeasti. Ja muistaakseni täällä oli äijä, joo. Okei, okay. Älä käännä päätäs. Hyvä, noin. Let's just be cool, man. Take it easy. Mulla ei edes oo hattua, mä olen hyvin loukkaantunut tosta. Noniin. Ja sitten kun me mennään tänne, niin tuolta ilmestyy lisää lössiä. Joo, okei. Okay. Et nähnyt mitään. Vittu se näki. Mitä? Heitä se! Okei, me pysyttiin piilossa. Tais? Mä haluan sen veitsen kyllä tuolta. Sen mun pitää käydä noutaa. Ja sitten otetaan toi kakkosnelkku tosta. Se auttaa meitä pääsemään elämässä eteenpäin. Tosta toi puukko. Tai... Joo, siinä on. Miksi tätä pitää tutkia tälleen? Tää saattaa tulla tyyppi. Noin. Se on nyt nähty. Se oli kiva piikki siinä. Ja itse asiassa kiva yksityiskohta, että se muuten ei oo... Se ei ollut veitsi. Se on nimenomaan tollanen oikeasti kyhätyn näköinen vaan metallipiikki. Siis se nähtävästi harjaterästä, mikä on terotettu teräväksi. You didn't see anything. Fuck you. I saw something over there. What? Get him! In the crates! Ai! Fuck you! Noin just. En kuole. Hyvä, Tess! Okei,
Kuin monella niillä on pistooli? Vittujen kevät. Okei, täällä on yksi vielä jossain ihan varmasti. Aa, sieltä se tulee. Oh, hyvä. Ah, lojan kiitos, se ampuu ohi. Okei. Okay. Se on ton nosturin takana. Öitä! Nohoin. No, kuule, veit sanat suustani. Saatana. No, ammustilanne on edelleen hyvä. HP-tilanne ei niinkään, mutta... Kaipa se nyt olisi voinut huonomminkin mennä. Ennen kuin mennään tsekkaamaan, mitä Robertille kuuluu. Kyllähän se varmaan siellä vielä pysyy. Ei sillä ole kiire minnekään. Se on varmaan kuulunut ampumisia. Voisin käydä etsimässä resursseja. Ja nähtävästi resurssi on tämä tiili. Sillä on hankala kyllä itseä parantaa, mutta parempi kuin ei mitään. Oh! Tuore kakkosneloi. Kyllä, kiitos. Nyt on melkein Family Guy kuolin asento, mutta ei ihan. Noniin, bitch, meillä on sulle asiaa. Jos et halua päätyä samaan jamaan kuin öykkärit 1-6, niin parempi vaan venata ja... Oi! No niin. We just want to talk, Robert. We got fucking nothing to talk about. Put your gun down. Go fuck yourself. Toihan on muuten Robin Atkin Downs. Robert! Toi on Miller, siis Metal Gear Solidista toi ääninäyttelijä. Come on, he ran in here. Let's go. Siellä! No niin. Mä tiesin, että sä jäät kiinni. Hello, Robert. Ihan niin kuin olisin kokenut tämän kaiken joskus ennenkin. Tess. Joel. No hard feelings, right? None at all. Alright. Tekis meille sanoa hyvä yritys, mutta toi ei ollut todellakaan hyvä yritys. Whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but it's complicated. Look, all right, just hear me out on this. I got... No, se on varsin yksinkertainen kysymys, Robert. Missä ne aseet on? Stop, stop, stop! What you're squirming. You were saying? I sold them. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I'd say you bet on the wrong horse. I just need more time. Give me a week. Varmaan aloitetaan ulosotto nyt. Tää käsi lähtee ekana. I can't. Just give me a couple. Who has our guns? It's the Fireflies. I owe the Fireflies. What? Look, they're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Just go get them. That is a stupid idea. Tarviks tuhlata kaksi? Se oli jo käsipuoli. We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them. Hei, nää kuulu meille. Voitteko te antaa nää? Marlene, moi. Ku tilauksesta. Mitä vittua? Queen Firefly. Why are you here? Business. You're looking so hot. Where's Robert? Tossa. I needed him alive.
The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back. Doesn't work like that, Tess. The hell it doesn't. I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them. How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back, and then some. How do we know you got them? Well, I hear the military's been wiping you guys out. You're right about that. I'll show you the weapons. Search the area. Yes, sir. I gotta move. What's it gonna be? I wanna see those guns. Follow me. Kunhan Marlene et vaan kuukahda tähän matkalle. You want this deal? We gotta move. I know a way around this. Come on. Sitä ei kuule mun mielestä kerrota, että mistä toi Marlene toi vamman sai, mutta jos me vaan edes vähän päätellään, niin eiköhän sillä ollut jonkinlainen saattue, sotilaat näki ne. Sitten vähän pau pau piu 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 ja vähän rätätätätää ja tässä on lopputulos. No tulikärpästä on kyllä kieltämättä ihan luokatonta sakkia. Jättää niiden turvapaikat ihan helposti löydettäväksi. Kaikki on hävittänyt niiden tunnuslatat pitkin Amerikkaa. Oho, tuolla varmaan räjähti yksi. Holy shit. Is that your people? What's left of them? Why do you think I'm turning to you guys? This way. No kun et varmaan itse asiassa muuhun oikein pysty. Mikä ikinä tää paketti onkaan, niin siellä ei varmaan lääkkeitä sattumoisi jo. Like they did. We're trying to defend ourselves. Tykkään tosta, mitenkin Joel vaava kääntää veistä haavassa, että näyttää siltä, että teidän klubi on vähän paska. Sä oot tommonen loukkaantunut, hitaasti kulkeva lurjus. Sillä aikaa Joelilla on HP punaisella. Mut sä et nähnyt mitään. Mä vaan piilotan sen kivun kovan ulkokuoren alle. Se on mun vahvuus. Mä annan sen kivun ja surun kyteä siellä pitkän aikaa, kunnes se purkautuu hallitsemattomana raivona ja tuhona ympäristöön ja mun läheisiin ihmisiin. Se on minun vahvuus. Haha. Olen mies. En näytä kipua, en näytä surua, en näytä kärsimystä tai tuskaa. Olen vaan macho vahva mies loppuun asti, kunnes räjähdän sisältäpäin. No niin, se siitä psykologiasta. That's the way out, the door under the bridge. I ain't a big fan of these odds. We can sneak by them, even though I know that's not your style. We'll see how it goes. Let's get moving. Kun ne sotilaat aina tappaa itsensä sillä, kun ne vaan niinku, ne näkee mut. Jos ne vaan teeskentelis, että ne ei näe mua, niin mun ei tarvis pistää niitä kaikkia mutkalle ja rusetille ja solmuun. Se on niitten valinta nähdä mut ja alkaa tappelee. Ja totta kai tää lattia ei voi vaan jatkuu tonne. Okei. No tässä kohtaa ollaan varmaan vielä turvassa. Hetki. No niin. Okei, tää on yksi niistä kohtauksista, missä noi NPC:t Normiläiset ovat ykkösessä aina juoksee noiden vihollisten edestä. Okei, onkohan tää turvallinen napata tästä? Ei, ei ollu. Ei ollu! Noin! Hyvä! Se meni just niinku piti! Okei, fuck, shit, fuck, ass, fuck! Metkitti! En mä voi kattoo mun selkää, ei mulla oo silmiä siellä päin! Tai eikä mun pää taitu niin paljon. Hetkiä, täältä tulee yksi viholli. Okei, fuck you. Just näin, että joku tuli tänne. Okei. Mistäs? Okei. I don't see him. You got visuals? Negative. Okei, katsotaas. Jos yksi tulee tuosta ovesta, niin miten nämä kaksi reagoi? Okei, se siirtyi pois. Let's go check over that way. Okei. Joo. No hyvä, että se ei kääntynyt katsomaan tänne oikealle. Joten kyllä ne
käytännössä pysy piilossa. Noin, nopsaa nyt. Come on, Joel. Miks et sä vois samantien niinku, you know, käyttää sitä hauista vähän sen siihen? Kuuluis vaan semmonen nopea hiljainen crack, mikä ei varmaan kaiju kyllä niinku pitkin pitäjää ja paljasta sua. Torakka. Kuule, mä oon vähintäänkin sarvikuono koppakuoriainen. Nyt kun vois ryömiä. Mut kun ei voi ryömiä, se on kielletty. Joelin paita on liian hieno liattavaksi. Okei, kaksi äijää ainakin. Yksi hengaa tuolla oikealle, yksi on okei, hyvä, joo. Tää on hoidettu, tää homma. Hetkinen. Nyt on kolme! Fuck you! Nyt on kaksi. Nyt mä osaan laskee. Jos mä lasken jotain väärin, se todellisuus muokataan vastaamaan sitä mun vastausta. Oh god. Suoraan poske. Alright. Come on, motherfucker. Mulla on tiili, missä on sun nimi. Ei oikeesti, mut ei sillä, että sillä olisi aikaa lukea. Oi, oi. Surprise, bitch! Ouch. Hyvä. Se taisi olla viimeinen. Mitäs täällä on? Onks tää sun väke? Varmaan niillä on pistoolikotelot. God damn it, they got Warren. Boy, ei Warren. Goodbye, friend. We should go, Marlene. There's bound to be more soldiers on the way. You're right. Let's move. Not much further now. Suret sitten sairaalasängyllä, eiks se? Okei, no se meni yllättävän kivasti. Toi on tosi hyvä, että ei käytetä tuota kuuntelutilaa. Toi on kiva, että oikeasti kuuntelee, missä ne, mitä ne viholliset huutaa ja puhuu. Ja se on aina sellainen kiva säikähdys, kun joku niistä karkaa yhtäkkiä sun selkään. Tietenkin siinä vaiheessa, jos joku taistelukohtaus pitää uusia 16 kertaa sen takia, että ne aina hiipii selkeä, niin ehkä se sitten ei enää ole enää niin kivaa, mutta siinä vaiheessa se vika on kyllä varmaan jossain muussa kuin vaan siinä, että viholliset onnistuu höynäyttää sua. Mä löysin kyllä medkitin tuolta, mutta mä käytin sen itteni, niin eikä haittaa. Will be arrested and prosecuted. The hell are we smuggling? I'll show you. Tämmönen tavattoman rikas äijä haluaa, että me kuljetetaan sen 200 kiloa painava animefiguurikokoelma toiselle puolelle Amerikkaa. Hei, me ei kysellä. Hän maksaa hyvin. Joel, give me a hand with this. Yeah, for sure, man. Whoa, come on now. Get on up. Fuck away from hey. Her! Let her go. Well, you're recruiting kind of young, aren't you? She's not one of mine. Hyvä hiippari. Meinas tulla morasta perhana. What happened? Don't worry, this is fixable. I got his help. But I can't come with you. Well, then I'm staying. Ellie, we won't get another shot at this. Hey, we're smuggling her? There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building. That's not exactly close. You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me. Speaking of which, where are they? Back in our camp. Me haluttiin nähdä ne. We're not smuggling shit until I see them. You'll follow me. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her. Whoa, I don't Bullshit, think that's the I'm best Ellie. Him. How do you know them? I was close with his brother Tommy.
Said if I was ever in a jam, I could rely on him. Was that before or after he left your little militia group? He left you too. He was a good man. I could just take her to the North Tunnel and wait for me there. Jesus Christ. It's just cargo, Joel. Marlene. No more talking. You'll be fine. Now go with him. Don't take long. And you, stay close. Let's go. Ellien kasvot on vähän, ne on erilaiset kuin Last of Us Remasteredissa. Ne on lähempänä niitä sen kasvoja, millaiset ne on tuossa part kakkosessa. No moro, nähtävästi meistä tulee sitten ylimmät ystävykset silleen puoliväkisi. Ja, enpä kyllä tiedä mihin tämä suhde oikein menee. Tuskinpa me kovin kauaa toisiamme tunnetaan. All right, hei, siinä oli meidän ensimmäinen sessio Last of Us part ykköstä. Joo. Se on Last of Us 1. Huomattavasti paremmilla grafiikoilla, paremmilla hahmomodeleilla. Ja mä huomasin, että siis ehkä tässä ampumisessa ja liikkumisessa saattaa olla jonkinlainen paremmin, niin että se on vähän sulavampaa. Niin kuin, että se olisi otettu oikeastaan suoraan, niin kuin toi ampuminen ja millaista tämä tähtääminen on ja kaikki tällainen, niin se on otettu suoraan kakkosesta. Tietenkin me ollaan vasta hyvin alussa peliä, me ei olla saatu mitään hahmopäivityksiä vielä, me ei olla saatu asepäivityksiä tai vastaavia. Mutta kokonaisuudessa so far mä oon tästä digannut, siis tää on vaan pirusti paljon nätimpi Last of Us 1. No, sitähän sen on tarkoituskin olla. Anyway, toivottavasti jatketaan tätä mahdollisimman pian, ja mä toivon, että nämä kaikki renderiasetukset sun muut menee ihan nappiin, että saadaan kuitenkin se paras mahdollinen resoluutio tähän kaikkeen, ja pääsette, no niin hyvin kuin voitte tietokoneen tai puhelimen näytöltä päästä tätä peliä kokemaan näiden videoiden muodossa, niin toivottavasti saatte parhaan mahdollisen kuvanlaadun. Anyway, nähdään taas, toivottavasti mahdollisimman pian. Morjes! Älä huokaile siinä! Kuule, sinä et tiedä mitä minä tiedän!